kaikille ja mukavaa, että te olette täällä. Mä toivon, että tästä seminaarista tulee vähintään yhtä jännittävä, ellei vielä kiinnostavampi ja jännittävämpi kuin meillä oli maaliskuussa lääke- ja terveystieteen lainsäädännöllisistä kysymyksistä. Ja nyt mä kerron teille hyvin lyhyesti tietoarkiston palveluista, että me ollaan pikkusen aikataulusta jäljessä, mutta mä en näe toista pääpuhujaa, jota mä lähden metsästämään sitten tämän oman esitykseni jälkeen. Eiköhän me tämä saada purkkaan. Nyt ensinnäkin lyhyesti tästä tietoarkiston taustasta. Me ollaan valtakunnallinen palveluorganisaatio, mutta käytännössä myös kansainvälinen. Eli meidän asiakkaista on vähän vaihtelevasti 10–15% vuosittain ulkomaisia tutkijoita. Ja me sijaitaan täällä Tampereen yliopiston yhteydessä ja siksi pyritään, että osa näistä meidän alan asioita ja tutkimusinfrastruktuuria ja tutkimusaineistojen olennaisia asioita käsittelevistä tilaisuuksista järjestettäisiin myös täällä. Niin, eli me ollaan valtakunnallinen palveluinfrastruktuuri, mutta palvellaan myös kansainvälistä tiedeyhteisöä ja semmoinen 10–15% on meidän asiakkaista ulkomaisia tutkijoita ja osa opiskelijoita. Me sijaitaan täällä Tampereen yliopiston yhteydessä erillisenä yksikkönä. Ja vaikka tämä avoimen tieteen huumaksi voisi jo kohta sanoa, niin kuin meininki on nyt tässä viimeisen 5 vuoden aikana tavattomasti lisääntynyt, niin me ollaan toimittu jo vuodesta 1999 alkaen, että nyt tämä meidän toiminta niin kuin lähtökohtaisesti on ihan erilaista, kun ajattelee, minkälaista se oli silloin, kun me koitettiin tutkijoille kertoa, että mitä järkeä olisi niin kuin siinä, että oikeasti niitä aineistoja käytettäisiin muutenkin kuin kertakäyttöisesti, että nyt meidän on niin kuin paljon helpompi saada tätä arkistoinnin ilosanomaa perille tänä päivänä. Meidät on perustettu Suomen Akatemian aloitteesta ja OKM meitä rahoittaa ja meidän peruspalvelut on maksuttomia. Se on hyvä tuoda esille, että sitä aina kysytään, että paljonko maksaa, jos meille arkistoi aineistonsa. Meidän perustehtäviin kuuluu tutkimusaineistojen hankkiminen arkistoitavaksi, sitten niiden pitkäaikassäilyttäminen ja aineistojen toimittaminen jatkokäyttö ja jatkokäytön edistäminen. Sitten me tehdään hyvin paljon tietopalvelutyötä, että meille viime vuonna, kun me tietokantaan merkitään niitä, mitä asiakaspalveluun tulee, näitä kysymyksiä ja sitten niiden vastaukset ja jaetaan niitä siellä meidän asiakaspalvelutyössä, niin niitä tuli niin kuin yhteensä kysymyksiä ja vastauksia reilu 3000 viime vuonna, että se määrä koko ajan lisääntyy, semmoinen asiantuntijatyön määrä. Sitten me pyritään tukemaan aineistokeruja, jatkokäytön hyviä käytäntöjä sekä tuon tietopalvelun kautta että niiden resurssien kautta, mitä meillä siellä verkossa on. Me ollaan saatu ensimmäisenä Suomessa tämmöinen DSA-sertifikaatti, joka myönnetään organisaatioille, jotka luotettavasti säilyttää sähköisiä aineistoja ja järjestää niiden jatkokäytön. Ja Suomessa on myös toinen, joka on saanut sen, ja se on Kielipankki, koska Mietta unohti sen sanoa, niin nyt haluan korostaa, että meillä Suomessa on 2 tämmöistä luotettavaa repositoriä, joita tutkimusrahoittajat ja osa tiedejulkaisuista, jotka vaatii aineistojen avoimuutta, niin suosittaa, että käytettäisiin sellaisia, jotka on luotettaviksi sertifioitu. Ja Kielipankki ja tietoarkisto ovat siis Suomessa tällaisia. Näistä meidän palveluista niin mä kerron lyhyesti vaan arkistoinnista ja sitten sitä aineistojen jatkokäyttöön toimittamisesta. Me kuratoidaan, hoivataan ja työstetään niistä aineistoista sellaisia niin kuin pysyvästi säilytettäviä, helposti jatkokäytettäviä tuotoksia, semmoisia valmiita artefakteja. Sikäli meillä niin kuin se toiminta on vähän erilaista kuin Kielipankilla, jossa sitten ne jatkokäyttäjätkin jalostaa ja annotoi lisää niitä aineistoja. Meillä, niin kuin tuossa mainitaan lyhyesti, niin kvantitatiivisille aineistoille muun muassa tunnistetaan ne muuttujat ja muuttujan saamat arvot ja puuttuvat tiedot ja niin edelleen. Et siinä tapahtuu todella paljon siinä käsittelyssä. Laadullisessa aineistossa on kauhean olennaista tarkistaa esimerkiksi tuo sisäinen metadata, eli mitkä ne tiedostojen nimet on ja mitä taustatietoja kuhunkin yksikköön sisältyy. Valtaosa meidän aineistosta on kvantitatiivisia, mutta meillä on jo semmoinen 200–300 laadullista aineistoa, ja yksi laadullinen aineisto voi sisältää pienimmillään vaikka 15 haastatteluliteraattia, ja suurimmillaan, niin kuin meidän ehkä suurin laadullinen aineisto, niin yli 850 kirjoitusta. Eli yksi aineisto voi sisältää hirvittävän määrän tiedostoja. Sitten me kuvaillaan se aineisto ja julkaistaan ne kuvailutiedot
meidän omissa luetteloissa, mutta myös muissa luetteloissa, niin suomalaisissa Etsimessä ja Finnassa ja sitten eurooppalaisissa tietoarkistojen aineistoluetteloissa. Ja tähän arkistointiprosessiin meillä kuuluu myös se, että me tarkistetaan sen aineiston tämmöinen lainsäädännöllinen asema, että mitä siihen liittyy kenties rajoituksia tietosuojan osalta ja tekijänoikeuden osalta ennen kuin me otetaan se sisään ja varsinaisesti tehdään se päätös. Tämä on nyt muokattavissa semmoiseksi, että se on jatkokäyttökelpoinen. Niin kuin tuosta kuvasta näkyy, niin toisin kuin tämmöiset luonnontieteen tutkimusinfrastruktuurit, niin meillä ei suurin osa meidän toiminnan resursseista mene suuriin laitteisiin ja koneistoihin, vaan meillä on niin kuin olennaista tämä ihmistyö. Että toki meillä aineistokäsittelyssä on tavattoman paljon näitä in-house-ohjelmia, joita me hyödynnetään, että me saadaan semmoinen johdonmukainen prosessi niille aineistoille ja ne tulee niin kuin tietyt laatukriteerit täyttävinä sitten valmiiksi tämmöisiksi pitkäaikaissäilytettäväksi jatkokäyttökelpoisiksi, mutta ihmistyö siinä on se olennaisin tekijä. Et jos haluatte tietää aineiston arkistoinnista käytännössä, niin googlatkaa tietoarkistoblogi ja siellä viimeisin blogi, kun napsahtaa näkyville, niin siinä kerrotaan käytännössä siitä, että mitä siellä tapahtuu siinä arkistoinnissa. Jatkokäyttö meillä hoidetaan näille aineistoille palveluportaali Ailan kautta. Sinne kirjaudutaan hakatunnuksilla ja jos on sellaisen esimerkiksi valtion tutkimuslaitoksen tutkija, jolla ei ole niitä tunnuksia tai ulkomaiset tutkijat, niin niiden pitää sitten erikseen hakea sitä tunnusta, että se ei ole niin yksinkertaista kuin näillä hakatunnuksilla, mutta valtaosa meidän asiakkaista on näitä hakatunnuksia käyttäviä, että tutustukaa tähän. Huomenna meillä on AILA-seminaari, joka on tämmöinen vuosittainen juhlaseminaari, jossa sitten keskitytään vain ja ainoastaan AILAan iltapäivän ajaksi. Näitä aineiston keruun ja jatkokäytön ja käsittelyn hyviä käytänteitä me tuetaan tuolla aineistohallinnan käsikirjan opastetuilla osuuksilla, että ne on paljon luettuja, ne on meille itselle hyödyllisiä tietopalvelutyössä ja tutkijat niitä hyödyntää entistä enemmän ja kuulemma myös opetuksessa tätä käytetään. Et nyt varsinkin kun Suomen Akatemia tänä syksynä tiukensi niitä aineistohallinnan vaatimuksia ja aineistoavoimuutta, niin on pikkusen taas tullut esille se, että tutkijat kaipaa apua näihin asioihin, kun ne niitä rahoitushakemuksiaan kirjoittaa. Onneksi tänä päivänä meillä on myös yliopistokirjastoissa tavattoman paljon osaamista näiden aineistohallinnan ja aineistohallintasuunnitelmien osalta, että se työ on niin kuin mukavasti lähtenyt jakautumaan sinne myös. Tässä näkyy meidän ihmiset, eli meihin voi ottaa yhteyttä. Mä kohta näytän sen meidän asiakaspalveluosoitteen, mutta jos on jotakin kysymyksiä, jotka askarruttaa, niin voi ottaa yhteyttä. Jos ei meidän sivuilta löydä sitä tietoa, minkä kuvittelee siellä olevan, voi ottaa yhteyttä. Jos on jotain aineistoasioita konkreettisia, mitkä askarruttaa, niin sitten vaan ottaa yhteyttä, että nyt kun ei ehditä keskustella. Mutta että tässä on tuo meidän asiakaspalveluosoite, että sinne kun kirjoittaa, niin meillä sitten päivystäjä ohjaa sille henkilölle, joka osaa parhaiten vastata niihin kysymyksiin, jotka teitä askarruttaa.